Eli tervepä terve taas kaikille. Ja tänään mä näytän teille, kuinka te voitte tehdä teidän oman Minecraft-serverin. Ja siis... niin. Tää on siis mun mielestä helpoin tapa, minkä mä tiedän. Ja... niin, eiköhän aloiteta. Eli ensimmäisenä avaatte teidän internet-selaimen, ihan sama mitä selainta käytätte. Mä käytän ainakin Google Chromea, koska se on vähän semmonen mukava. Teidän pitää mennä tämmöiselle sivulle kuin getbookit.org/spigot. Se toimii vaan kun kirjoitatte kautta getbookit.org/spigot. Näin, sitten se lataa ja te pääsette tänne. Tai sitten vaan kirjoitatte getbookit.org. Vitsi, mä oon huono kirjoittaa. Tai sitten kirjoitatte vaan getbookit.org, niin kuin tällä tavalla. Sitten otatte täältä ylhäältä spigot. Ihan sama millä tavalla teette, mutta kuitenkin. Sitten te pääsette tämmöiselle sivulle. Te voitte tässä selata näitä kaikkia versioita. Niin sitten te näette tämän version. Te painatte tästä download, ette paina create server, koska se menee johonkin hostaussivulle, mikä maksaa rahaa. Mutta painatte vaan tästä download. Mä valitsen 1.8, koska se on mukava. Sitten te joudutte tämmöiselle sivulle, mutta tässä on tämmönen. Tää ei haittaa mitään, koska täältä ylhäältä te tuutte painavaan skip add. Tämmöstä nappulaa kuin skip add. Joten älkää mitenkään niinku luottako mihinkään näihin ikinä. Ja sitten vaan painatte täältä ylhäältä skip add. Ja se alkaa lataamaan tämmöstä tiedostoa. Ja se menee taas tämmöiselle. Mutta te ette taas luota tähän. Te ette paina salli sivusta. Mutta joo. Se alkaa lataamaan tätä tiedostoa. Sitten painatte vaan säilytä, koska tää on oikeasti ihan turvallinen tiedosto. Kun se on ladannut, niin sitten teidän täytyy odottaa, kunnes se latautuu kokonaan. No skipataan siihen asti, kun se on ladannut kokonaan. One eternity later. Eli nyt se on ladannut kokonaan ja nyt me päästään jatkamaan. Seuraavaksi sä teet uuden kansion painamalla oikeata klikkiä sun työpöydällä, laittamalla hiiren tän uusi jutun päälle, sitten painatte kansion. Sitten voitte nimetä tän kansion. Nimette sen vaikka mun serveri. Sitten voitte vaikka laittaa sen version. Tai ihan mitä tahansa, sillä ei ole mitään väliä. Sitten menette teidän ladatut tiedostot kansioon. Sitten siirrätte tämän tänne. Tän teidän, minkä te just latasitte. Ja niin, sitten tämä on täällä, kuten näette. Sitten aletaan tekemään niitä töitä. Eli, no ei nyt ihan semmosia töitä, mitä te ehkä ajattelette, mutta kuitenkin aletaan tekemään. Sitten nimeette tämän spigotin spigot.jar nimiseksi. Se pitää olla tommonen, koska no mä ainakin käytän tota ja se on erittäin helppo. No se nimi nyt ei muuta mitenkään sitä helppoutta tai vaikeustasoa, vaan siis mä vaan tykkään käyttää tuota nimeä, se on helppo muistaa. Ja sillä ei ole mitään väliä, vaikka te tekisitte monta servua ja sitten nimeätte sen samalla nimellä. Sillä ei ole mitään väliä. Ja seuraavaksi te kirjoitatte Googleen Minecraft server startu code. Sitten otatte tämän toisen, mikä tästä löytyy, tää tutorial setting up a server. Klikkaatte siitä. Sitten menette ihan tänne alas, ette välitä mistä näistä. Sitten te näette tämän. Kopioitte sen koodin. Hei. Te voitte kopioida sen, kun te valitsette tämän, klikkaatte oikeata ja kopioi. Tai valitsette tämän, sitten painatte Ctrl ja C samaan aikaan. Sitten suljette tämän teidän selaimen ja teette uuden tekstit, minkä nimeksi tulee start. Sitten kirjoitatte tänne tekstitiedostoon tämän koodin. Paitsi muutatte, muistakaa ehdottomasti, että te muutatte tämän minecraft-server.jarin, mutta te spigot.jariksi. Ja kuten te täällä näette spigot.jar. Ja muistakaa myös kaikki isot kirjaimet ja nämä, koska muuten se ei ainakaan mulla toimi. Näin. Nyt tämä koodi on valmis. Sitten menette tallenna, painatte tiedosto ja tallennan nimellä. Sitten tässä on tää start. Painatte täältä alhaalta kaikki tiedostot.
kirjoitatte start.bat, eli BAT, eli start.bat. Nyt se on oikein. Sitten panette tallenna. Sitten se tekee tämmöisen sen Windows-komentojonotiedoston tänne. Te voitte nyt tässä tilanteessa poistaa tämän tekstitiedoston, koska sillä te ette enää tee mitään. Eli jos tässä teidän koodissa on vielä jotain ongelmia, niin klikkaatte vaan oikein tähän starttiin ja muokkaa. Sitten voitte muokkaa tätä koodia. Sitten te täältä ylhäältä vaan voitte tallenna ja panette ruksi. Näin! Ja nyt se kaikista vaikein osuus on valmis. Hyvä. Hyvä, että olette katsoneet tätä videota tähän asti. Ja niin. Nytten aletaan tekemään se kaikista helpoin osuus. Klikkaatte 2 kertaa tätä startia. Mitä? Jos teillä siis tulee tämä juttu. Jutsku. Jos teillä tulee tämä, niin sitten te menette vaan ruksia. Sitten toi tarkoittaa toi koodirivi, siis toi teksti tarkoittaa, että tuossa teidän koodissa on jotain mätää. Ihan sama. Mut siis te menette tähän Spigot. Sitten nimette tän uudestaan, vaikka Spigot pelkästään, ei Spigot R vaan. Spigot. Näin. Ja sitten testatkaa. Jos se ei vieläkään toimi, niin sitten on ihme. Mutta poistatte nää. Näin. Ja mä en kerran selittää, mutta siis jos teille tulee toi teksti, mikä tuossa äsken oli, niin sitten teidän täytyy mennä tänne start, muokkaa, sitten spigot.jar, itse asiassa ei täältä mitään. Mutta siis tuolla on toi spigot.jar, niin teidän pitää muuttaa tämä, ottaa se .jar pois. Mä en tiedä minkä takia se ei nyt toimi, mutta yleensä se mulla toimii. Sitten klikkaatte 2 kertaa tätä start-juttua täällä, tätä Windows-komentojonotiedostoa. Sitten se alkaa tekemään tänne muita tiedostoja. Nääkään ei ole mitään viruksia. Ja sitten tähän tulee tämmönen press any key to continue. Eli painatte enteriä tai ihan mitä tahansa nappulaa. Sitten menette tänne EULA. Kun tää on tämmönen EULA-tekstitiedosto, niin menette sinne ja vaihdatte tänne EULAan. Kun tässä lukee alkuperäisesti false, niin vaihdatte sen tekstin truelle, eli true. Nyt täältä te voitte panna raksi ja sitten se kysyy teiltä, että haluatteko tallentaa. Panette tallentaa. Sitten te menette server. Sitten täällä ei ole mitään vielä, koska meidän pitää klikata nyt 2 kertaa tota. Ja odotatte taas. Sitten tähän tulee tää Preparing Spawn Area, eli nyt se teidän servu nyt toimii. Eli nyt se tekee sitä spawni-aluetta. Tai joo. Sitten kun tähän tulee tämmönen teksti, että Done, jotain ihme random numeroita, huutomerkki for help, type help or kysymysmerkki. Sitten painatte ruksia. Sitten te menette tänne server properties-tiedostoon. Ja täällä te koodaatte sitä teidän serveriä, eli tää MOTD on se, kun kai te tiedätte, kun on joku Minecraft-servu, esimerkiksi Pärinäcraft, niin sen alla on tämä teksti. Niin se on se teksti. Mutta mä en nyt jaksa näyttää teille, että miten sitä voi muokata tolleen hienosti, kuten muillakin servuilla. Niin mä voin laitan tähän Minecraft-serverin tilalle. Laitan vaikka mun testiservu. Jotenkin noin. Joo. Mutta älkää poistako tätä, koska tää on se, mikä te tarvitsette. Mutta tää on se itse teksti. Tän jälkeinen teksti on se, mikä tulee lukeen siinä nimen alla. Sitten muistakaa ehdottomasti, jos teidän kaverilla on cracked-serveri, niin vaihtakaa tämä onlyne mode. Vaihtakaa taas falseksi. Jos te haluatte, että siellä servulla ei voi taistella, niin laitatte PvP falselle. Jos te haluatte, että siellä voi taistella, niin PvP truelle. Ja jos te haluatte siellä käyttää command-blokkeja, eli jos teillä ei toimi siellä servulla command-blockit, teidän pitää vaihtaa tämä enable command block.
laitatte sen ruoelle. Sitten muuhun ei ehkä kannata koskea, koska mä en ainakaan perehtynyt paljon noihin muihin. Eli sit kun te olette saanut tuon server.yml valmiiksi, niin sitten klikkaatte 2 kertaa taas start-nappulaa. Tai no ei nappulaa vaan tiedostoa, ihan sama mikä sen ikinä lieneekään. Eli nytten täällä on tämä Done taas. Ja nytten me voidaan mennä sinne meidän servulle. Tää on Minecraft-server tässä. Tää on tässä. Ja jos teidän Minecraftissa näkyy tää Spigot ja joku versio, niin sitten teidän pitää vaihtaa siihen versioon, mikä on tässä. Eli suljette teidän Minecraftin ja sitten menette tänne. Ja vaihdatte teidän versiota 1.8. Ja älkää ihmetelkö. Ja nyt jos yksi eräs henkilö, mä tiedän kyllä kenestä henkilöistä mä puhun. Tai no, te ette ehkä tiedä, mutta se on minun toinen isoveljeni. Se varmasti nyt tulee sanomaan, että miten ihmeen custom Minecraft launcherit sä oot ladannut. Mutta tää on ihan turvallinen launcheri. Tää on Titan Minecraft launcher, mikä on ihan turvallinen. Jos te joskus haluatte, että mä laitan tämän linkin, niin johonkin videodeskiin vaikka, tai mä laitan tutorial, kuinka tämä voi ladata, niin sanokaa vaan, mä voin tehdä. Sitten tästä vaihdatte teidän versiota siis 1.8. Painatte play. Sitten odotatte, että teidän Minecrafti käynnistyy. Näin. Sitten menette sinne teidän servulle uudestaan. Ja nyt te näette, mä olen tällä servulla. Mutta kuten te nyt näette, niin tässä lukee tää teksti, mun testiservu.tutoriaali. Sitten menette tänne sisään. Kuten näette, tää on ihan perus vanilla-servu. Täällä ei ole mitään esimerkiksi, kun jollain hypixelin on, tai jollain servu on tyyliin kautta spawn, niin se ilmoittaa ongnon command. Ja sen takia teillä täytyy olla plugineita. Nyt te varmaan ihmettelette, mikä ihme on plugini. No, mäpä selitän. Plugini on lisäosa serverille, mikä tuo ei vaan komentoja ja kaikkia lisäominaisuuksia sun palvelimelle. Ja palvelin on siis serveri. Ihan sama! Mut siis nyt mä näytän teille kuinka ladata plugineja. Eli nytten te menette tänne. Sitten, jos te kirjoitatte kautta plugins, niin te näette plugins 0, koska täällä on 0 pluginia. Ja tässä tapauksessa te menette Google Chromeen, tai mitä ihmeen, tai mitä ikinä selainta ikinä käytättekään, niin menette tänne ja kirjoitatte bookit.org. Sitten painatte enteriä. Sitten tässä on tää search, niin sitten tähän voi kirjoittaa sen pluginin nimen vaikka. Tässä tapauksessa mä kirjoitan Essentials X, koska Essentials on erittäin hyvä plugini. Näin. Ja täältä löytyy kaikkea tämmöstä. Eli sen takia ei kannata etsiä täältä. Mutta joo, menette sittenkin tänne ja kirjoitatte Essentials X. Pelkästään tänne. Sitten tulette näkemään tämmöisen kuin essentialsx.spigot.org tai kaikkea tämmöstä. Ja niin. Eli jos te haluatte jonkun pluginin, kirjoitatte sen vaan tähän vaikka Essentials Minecraft plugin. Kirjoitatte tälleen, niin se löytyy kaksi parviten. Essentials Minecraft plugin. Mutta mä otan Essentials X, koska se on paljon parempi. Sitten klikkaatte ekasta linkistä, minkä te näette. Sitten te pääsette tänne. Sitten vaan painatte tästä, kun tässä on tää Essentials X, niin painatte jotain tämmöstä nappulaa, mistä te voitte vaan ladata sen. Mä nyt painan tästä, eli joo. Sitten täällä on tämä, painatte siitä jutusta. Mut siis kaikissa plugineissa, tosi harvassa pluginissa on tää sama juttu, että teidän pitää painaa tästä. Sitten menette tänne ja painatte tästä. Eli mä nyt vaan näytän, kuinka te voitte löytää plugineja ja ladata niitä. Eli menette vaan johonkin plugin-sivustolle, etsitte sieltä pluginin ja sitten laitatte sen teidän täällä, kun te olette saanut ladattu sen, laitatte sen teidän servun plugins-kansioon.
Nyt se on siellä. Ja te voitte nyt sulkea kaikki nämä jutut tästä taustalta. Sitten menette tänne teidän servun konsoliin ja kirjoitatte reload. Tämmönen kuin reload. Sitten painatte enteriä. Sitten tänne tulee tämmönen kuin reload complete, eli reload onnistui. Sitten te kirjoitatte, nyt te voitte kirjoittaa tälleen kautta GMC, mutta teillä ei ole OP:tä täällä. Eli OP:t on se, että kuka pelaaja voi käyttää kaikkien noita Gamemode 1 ja Give ja kaikkien noita komentoja. Eli peruspelaajilla ei ole tuohon oikeutta, mutta jos te haluatte, että jollain pelaajalla on, niin kirjoitatte esimerkiksi OP ja se on pelaajanimi. Se on tänne Opped Piltsu 45, eli nyt se on sulle OP:t. Kirjoitat kautta GMC tai joku toi Essentials X, minkä mä just latasin, toi lisäosa, niin se tuo tän kautta GMC ja kautta esimerkiksi Bedrock. Niin se on meille. Joo. Sitten tässä on tavallaan teidän servu. Te voitte rakentaa tänne kaikkea, mitä ikinä haluattekaan. Ja ladata plugineja, edistää teidän servua, kaikkea tommoista. Ja jos tää video auttoi teitä, niin laittakaa kommentteihin, että auttoi tai jotain tommoista. Jos tää ei auttanut jollain tavalla, tai te löysitte jonkun virheen tai ette tajua jotain, niin mä voin tehdä päivitetyn version siitä tai auttaa teitä kommenteissa. Eli tää video oli tässä. Muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata. Mä olin Viltsu 45 ja se on moikka moi! Konnichiwa.